Napapeikon kaupunkiseikkailu. Kerran syvän metsän siimeksessä, missä lintujen laulu sekoittui tuulen huminaan, asui pieni napapeikko. Hän oli utelias ja seikkailunhaluinen peikko, joka oli aina valmis tutkimaan uusia paikkoja ja kohtaamaan uusia ystäviä. Eräänä päivänä napapeikko päätti lähteä seikkailulle kaupunkiin, tutkimaan suurten rakennusten ja vilkkaiden katujen elämää. Hän kirmasi iloisesti kohti kaupungin vilskettä, silmät kirkkaina odotuksesta. Matkallaan hän kohtasi joukon iloisia kaupunkilaisia, jotka halusivat mielellään näyttää hänelle kaupungin parhaita paikkoja. Napapeikko liittyi iloisesti kaupunkilaisten seuraan. Kaupungin kujilla napapeikko ihasteli korkeita pilvenpiirtäjiä ja kiemurtelevia katuja. Hän oli lumoutunut kaupungin vilinästä ja sen eloisasta tunnelmasta. Seikkailunsa aikana napapeikko huomasi kuitenkin kaipaavansa kotimetsään. Vaikka kaupunki oli jännittävä, hän tunsi kaipaavansa tuttua ja turvallista ympäristöä. Ymmärtäessään, kuinka paljon hän rakasti oman kotimetsänsä rauhaa, napapeikko valmistautui paluumatkalle. Mukavan ja vauhdikkaan seikkailunsa jälkeen napapeikko palasi kotiin metsän siimekseen, sydän täynnä uusia kokemuksia ja kiitollisuutta omasta kodistaan, sekä siellä vallitsevasta rennosta ja kiireettömästä tunnelmasta.